Näin haet asuntoa meiltä. Morokorit.fi ja viivasymbolista välilehdet auki. Hae asuntoa. Tämän jälkeen aukeaa tämä yleispätevä sivu, mistä löytyy asunnon hakijalle tarvittavia tietoja, eli varallisuusrajoja, tulorajoja, selvitystä myös siitä, mikä on vapaarahoitteinen kohde ja meidän vapaarahoitteisten kohteiden listauskin tai yhtiöiden listaus erikseen. Tähän kannattaa tutustua ajan kanssa. Kun mennään sivua ylös, täältä löytyy katso asunnot. Eli nyt pääset meidän herkaanpuuriin, josta pääset näkemään meidän vapaat tai vapautuvat tai kaikki asunnot. Yläkulmassa olevaa suurennuslasia, sen kautta aukeaa valikko, jota kautta pystyt katsomaan asumisoikeusasuntoja tai vuokra-asuntoja, kaikkia vapaita tai vapaita ja vapautuvia asuntoja. Voit määritellä huoneiston koon ja vuokran suhteen, että mikä on ylärajasi. Sitten huomaa vaan, että siellä ei ole erikseen mitään hyväksy-valikkoa tai mitään enteriä, vaan aina kun valitset jonkun kriteerin sinne, niin se taustalla päivittyy sen mukaan ne hakutulokset. Ja tässä tosissaan katsellaan nyt jo yhden kohteen asuntoja, eli täältä voidaan sydämestä klikkaamalla laittaa ne suoraan tuonne hakemukselle, ei kiinnostavat kohteet. Sitten täällä erikseen näissä vapaissa on myös sama homma, eli täältä jos löytyy kiinnostava kohde, niin se kannattaa lisätä sinne hakemukselle, niin hakemus kohdistuu suoraan näihin. Ja sitten päästään erikseen sinne hakemukselle itsessään, eli siellä on niitä täytettäviä sivuja jonkun verran, johon kannattaa käyttää sitten ihan aikaa ja vaivaa, että ne on täytetty huolellisesti. Eli täällä esimerkiksi tämä vuokran maksimimäärä niin määräytyy nyt sen edellisten sortlausten mukaan, mitä sillä edellisellä sivulla oli tehty. Eli kun haettiin Tampereen alueelta sitä asuntoa. Mutta tästä sitten erikseen täyttämään tietoja, etunimi, sukunimi, kansalaisuus, henkilötunnukset, kaikki mahdolliset tiedot. Ja tosissaan näihin kannattaa käyttää ihan suosiolla kunnolla aikaa, koska niin täällä on tosi tähdellisiä kysymyksiä. Eli meillä suurin osa kohteista on näitä ARA-kohteita, eli missä on tulo- ja varallisuusrajat, niin sen takia näitä tosissaan kysellään täällä. Ja vaikka hakisit erikseen näitä vapaarahoitteisia kohteita, joissa varsinaisesti näitä samoja tulo- ja varallisuusrajoja ei ole, niin siitä huolimatta valitettavasti joudut täyttämään tämän usean kohdan hakemuksen. Ja niin täällä on muutamia kohtia, mihin pystyy kirjoittamaan ihan tekstiä halutessaan, mutta niihin ei ole niin kuin mikään välttämätön pakko jättää mitään erillistä vapaata tekstiä. Ainoastaan nämä punaisella merkityt kohdat, missä on punainen tähti, niin ne on semmoisia pakollisia, jotka tulee täyttää, että hakemus ei lähde eteenpäin tai sä et pääse seuraavalle hakemuksen sivulle, jos et ole kaikkia punatähdellisiä kohtia täyttänyt. Tässä esimerkiksi tämmöinen ensimmäinen kohta, mihin voi kirjoittaa jotain lisätietoa niin halutessaan. Mutta aina kun sivu on täytetty, niin kannattaa sieltä alhaalta käydä painamassa seuraavaa ja tosissaan tänne laitella kaiken näköistä tietoa. Asumismuodosta tämänhetkisestä ja paljonko maksaa vuokraa, sitten myös tuloista, mikä on tulojen osuus, saatko jotain tukia vaikka oletko palkkatyössä. Sitten myös tämä varallisuus on tosi tärkeä, eli jos olet viimeisen 2 vuoden sisällä omistanut osakkeen tai kiinteistön tai metsää tai jotain muuta rahan arvoista kohdetta, niin edes pienissä määrin, niin näistä kannattaa laittaa myös niin kuin tiedot hakemukselle, koska niistä tarvitaan sitten selvitykset. Mutta tässä viimeinen kooste, eli hakemus on nyt tehty. Tässä on kooste, mitä olet täyttänyt sinne. Ja tässä kysytään, että haluatko siitä niin kuin sähköpostiin vielä itsellesi koosteen. Suosittelen lämpimästi sen ottamaan. Siitä voi sitten tarkastella vielä. Hakemus on 3 kuukautta voimassa.